No joo, mutta ei tarvitse, jos riittää. Semmoinen, joka luo edellytyksiä verkostoitumiselle, oppimiselle ja kehittymiselle ja totta kai myös bisnekselle. Se on loistavaa, jos ympärillä sitten muut tahot pystyy luomaan meille niitä valmiita vaikka tilaisuuksia, minne voidaan sitten vaan mennä sinne yritystoiminnan lomassa verkostoitumaan. Semmoinen paikka, missä on paljon yrityksiä, että yritykset myös sitten kannustaa ja kirittää toinen toistaan ja toisen yrityksen onnistuminen sitten myös kirittää näitä muita. Semmoinen läpi harmaan kiven asenne. Mikä Seinäjoesta tekee erityisen hyvän paikan minun näkökulmasta katsottuna on se, että täällä on vahva yhteinen eteenpäin menemisen tunnelma. No mun mielestä maailman kannustavin yrityskaupunki on sellainen, missä tehdään enemmän kuin puhutaan ja yleensä se tekeminen ruokkii ja kannustaa sitten muitakin.